Moikka kaikille! Vuorossa tänään setup-video, jota mä oon nyt pannannut aika monta viikkoa jo. Mulla on ollut tarkoitus näyttää tää, mutta ei jotenkin ollut valmis ja muuta. Ja sit mä tajusin, että eihän nää setupit tavallaan koskaan oo, koska koko aikahan tää muuttuu mun mukana. Mutta tarkoitus olisi esitellä tää. Eli tätä väriä on mun mielestä hirveen vaikea saada kameraan. Tää on niinku lähin, mitä mä, kun mä väänsin noita asetuksia. Niin lähinnä ehkä mitä mä sain, mutta tossakin se näyttää ehkä punaisemmalta kuin mitä se oikeasti on. Tossa näkyy nämä studiovalotkin hienosti. Mutta kyseessä on Filofax Original Patent Fuchsia. Eli fuchsia on tää väri, patent on se, että tää on kiiltonahkainen. Original on tää malli ja Filofax on merkki. Ja Filofax on yksi vanhimpia ja tunnetuimpia mitä on. Tää on brittimerkki ja sieltä saa näitä ja vaikka mitä muuta. Ja näitäkin on siis itse asiassa miljoonassa eri värissä oikeasti, näitä originaaleja. Tää kyseinen kappale on ostettu kirppisryhmältä. Mun äiti bongas tän ja ajatteli sitten, että tää sopisi mulle. Että semmonen löytö sieltä, koska tää oli ihan kuin uusi. Tää patent on tunnettu siitä, tää Filofaxin, että tää ei naarmunut kauhean helposti. Tässä on naarmuja, mutta ne ei silleen superisti näy. Tää on oikeasti tosi hyvässä kunnossa. Mä kuljetan tätä ihan joka paikkaan. Tää tulee joka paikkaan mukaan ja riepottelen tätä tuolla kassissa ihan huoletta. Tossa on joku ihan mini mustetahra. Mä en tiedä, mistä on tullut jostain kuitista tai jotain, mutta nää planeerithän elää meidän mukana. Mutta katsotaan tänne sisälle, mitä näyttää avattuna täältä. Mulla on tää kynä täällä irrallisena sen takia, että jos mä laitan sen tänne kynälenkkiin, niin se painaa näitä mun sivuja, kun mä laitan tän kiinni, niin mä vain tungen sen tänne väliin. Se sopii mulle. Taskuja tässä originaalimallissa on ihan hirveän huonosti. Eli täällä on kaksi korttitaskua. Sitten on tämmönen iso tasku. Sitten on tämmöset, mitä nää nyt on, kuminauhaa, minne mä oon tunkenut pari koristetta. Sitten täällä takana on kans korttitasku. Tässä oli sellainen muistiinpano juttu tungettu tähän, että pystyy kirjoittaa pädi tai semmonen. Ja sitten täällä on toinen tasku, missä mä säilytän tarroja ja kortteja ja tämmösiä irrallisia papereita. Tää kaikki paperit, mitä te näette tässä, myös tää vellumi, joka on tässä dashboardina, niin nämä on kaikki The Planner Society Kitin papereita. Mä linkkaan tuohon alas sen The Planner Society Kit-sivuston. Mähän tilasin sitä jossain vaiheessa, mutta lopetin sitten se tilauksen, kun alkoi tulla aika paljon kaikkea krääsää. Mutta sieltä saa myös hyviä tavaroita, kun esimerkiksi nämä paperit on ihan huippuloistavia ja ihania. Usein on tosi ihania kuoseja. Vellumi on sieltä. Ja ensimmäinen välilehti on nimeltään Calendar. Mä oon peitellyt täältä sitten postit lapuilla joitakin juttuja, mitä mä en halua, että näette, kuten esimerkiksi mun pojan naama ja sitten jotain tämmöisiä rahatietoja tulee ton myöhemmin. 2018 vuosikatsaus näkyy tässä. Tää insertti on Printable Pineapplesin, jonka mä kans linkkaan tonne alas. Mulla on häneltä myös vuosi 2019. Ja molemmat löytyy. Mähän trackkään näissä mun menkkoja ja sitten matkoja tai niinku lomakausia, mitä meillä on perheenä. Sitten suoraan sen jälkeen alkaa kuukausiaukeamat. Siinä on myös Printable Pineapplesin. Mä tosi pitkään etsin sopivaa kuukausiaukeamaa itselleni. Tässä on tarpeeksi isot ruudut. Edellinen kuukausi, seuraava kuukausi. Selkeästi, että mikä kuukausi, mikä vuosi. Ja sitten vielä muistiinpanotilaa tuossa sivussa, että jos tarvii. Tarroja mä en oikeastaan hirveästi käytä. Et lähinnä washia ja sitten mä värikoodailen yliviivastusseilla, kuten tästä huomaa. Jatkuu vielä. Washilla mä oon vetänyt näitä lomamatka aikoja ja sitten onkin tyhjä loppuvuosi. Mut siinä on ne kuukausisivut. No niin. Anteeksi keskeytys, sain tasapainotettua tuon kameran uudelleen. Eli seuraava tämmönen välilehti on weekly, eli viikoittainen.
mutta mulla se aukeaa tämmöiseen kuukausikatsaukseen, joka tulee just ennen näitä viikkosivuja. Mä saan sen aina helposti auki, kun mä oon sen klipannut suoraan tohon välilehteen. Ja tää on nyt sitten Peanuts Planner Cone insertti. Ja sen kaupan menin kantone alas, koska hän on mun mielestä funktionaalisten insertin kuningatar. Ihan oikeasti se kauppa on mieletön. Mun piti ihan olla ostamatta joitakin, koska olisi mennyt rahaa niin paljon kerralla. Ne on niin hyviä. Ja siinä on tosi paljon vaihtoehtoja ja tosi paljon niin kuin muokattuja versioita tietyistä inserteistä, että sieltä löytyy kyllä kaikille kaikkea. Mä oon kirjoittanut tähän kuukauden sattumasi englanniksi, jostain syystä hahmotan sen niin. Sitten täällä on tärkeät päivät. Kuukausi, tämmönen pikkunen näkymä. Kuukauden tämmönen fokus. Mulla oli salia, terveellisesti eläminen tässä kuussa. Sitten on laskut. Mulla on vielä jäänyt vähän täyttämättä itse asiassa täältä. Tähän saa laitettua päivän, sitten mikä lasku kyseessä, summan ja sitten voi tsekata, kun on maksanut. Tää kaikki on muistiinpano tai tavallaan tällaista listatilaa, jonka mä oon jakanut kolmeen osaan. Mulla on koulu, henkilökohtainen ja koti. Tää toimii mulla ja sitten on vielä tuommoista muistiinpanotilaa tuolla alhaalla. Tänne toiselle puolelle mä oon printannut ihan viivasivua tämmöisille kuukausikohtaisille muistiinpanoille, jos on tarvista, niin sinne voi tunkea niitä. Sitten mulla alkaa täällä mun viikkosivut. Ja nää on nyt Timexin, jota myydään siis tuolla suomalaisessa kirjakaupassa esimerkiksi. Näitä löytyy sieltä. Miksi juuri nämä on hyvä kysymys? Mä oon kokeillut vähän kaikkea ja mä totesin, että mä haluan kellonajat. Mä haluan pystyä nähdä, että mikä niin kuin milloin mulla menee aikaa mihinkin päivän mittaan, missä mulla on rakoa, tehdä jotain muuta. Jokaisen päivän alapuolella on lista tilaa, mikä on tosi kiva. Täällä on myös toi pieni kuukausnäkymä, josta on alivattu toi viikko. Tästä näkee suomalaiset juhlapäivät, suomalaiset nimipäivät, viikkonumerot, mitä ei todellakaan esimerkiksi käytetä hirveästi missään jenkeistä missään muualla. Tai en ainakaan nähnyt käytettävän, mutta Suomessa käytetään ihan hirveästi, ne näkyy näissä. Kaiken kaikkiaan täydelliset mulle. Pyhäpäivät näkyy ja kaikki. On oikeasti ihan kätevää, että on suomalainen kalenteri pohjalla. Tää kyseinen kirjamerkki on Kiki Keltä. Se tuli kalenterin mukana. Ja tää, mikä näkyy täällä kuukausiaukeaman kohdalla, niin tää on Webster's Pagesin. Eli se tuli tommosen Color Crush plannerin mukana. En tiedä, onko erikseen myyntiä kummallekaan näistä saattaa olla. Ja tosiaan mä värikoodailen, kuten täällä näkyy. Eli kynä, joka mulla on käytössä, on tämmönen viisivärinen koletokynä. Musta väri on ihan yleinen tietenkin. Tää sininen on mun poikaan liittyvissä asioissa, oranssi on koulu, vaaleanpunainen on mun omat jutut ja toi liila on koti kautta perhe. Ja sit mä aina näen, kun mä avaan tämän mun viikko aukeaman, että mikä on meno missäkin, mikä on mun omaa, mikä on kotin ja perheen juttua ja niin päin pois. Toimii, suosittelen. Tätä näyttää tyhjä aukeama. Ja mulla on koko vuoden verran näitä, mutta mä oon laittanut tänne syyskuuhun asti. Syksyllä ehkä muuttuu vähän nämä systeemit. Kolmas välilehti on muistiinpanot, eli notes. Ja täällähän näitä on. Verhosuunnittelua ynnä muuta. Käytän aika paljon yliviivastusseja hahmottamiseen. Ja nämä mun muistiinpanosivut, mitä mulla täällä on, on Kiki Kane muistiinpanosivuja. Ja mulla olikin pari ystävää, jotka lupas näitä heittää mulle lisää, koska mulla loppuu kohta ja mun iskee ahdistus. Koska mä tykkään näistä, vaikka moni ei tykkää näistä. Nää on nimittäin niin ohutta paperia, että joo, monet kynät vuotaa läpi, mutta tää ei vuoda. Eikä vuoda noin midlineritkaan, eli ne yliviivastussit, mitkä mulla on käytössä. Ja koska nämä on niin ohuita, niin näitä saa tosi paljon ilman, että se planneri paksunee ihan hirveästi. Tämän muistiinpanoisen lopussa mulla on tämmönen matkasuunnittelu, Trip Planner. Ja nämä on kans Peanuts Planner Colta, nämä insertit. Tosi selkeät, saa laitettua matkan, minne menee, ajan, budjetin. Sitten täällä on To Pack, Don't Forget, jotka mä oon vähän laittanut silleen, että mun pakkauslista ja pojan pakkauslista. Mä laitan käsimatkatavarat tohon, mutta siis tyhjää muistiinpanotilaa, mitä voi käyttää. Listaa asioista, mitä pitää tehdä ennen kuin lähtee. Tai mitä ikinä halukaan listata tähän liittyen matkaan. Reserve money for, eli varaa rahaa.
sitten, että mihin varaa, kuinka paljon varaa. Ja sitten täällä on scheduled plans, eli ne jotkut aikataulutetut asiat, mitä haluaa tehdä matka-aikana. Yleensähän niitä ei ihan hirveästi ole, koska ollaan lomalla. Mutta jos on, niin tänne saa laitettu aika ja päivä ja mitä on suunniteltu ja niin poispäin. Sitten mulla on recipe directions ja recipe ingredients, eli ihan tällaista resepti ylöskirjaamista, jos on tarvis, niin mulla on täällä. Nää on kans peanuts plan and cone. Täällä löytyy kategoriaa ja kuinka kauan menee valmistella, kuinka kauan tehdä ja kuinka kauan yhteensä. Sitten voi tähän laittaa ainesosat ja kuinka paljon ja ihan ohjeet tuohon viereen. Nämä on musta tosi selkeitä ja hyvät. Että mä niitä tulostin 3 kappaletta tänne perään, että jos tulee tarvis. My lists, eli listat. Edelleen samaa kikkipaperia pohjana. Mä oon vaan tähän päälle tehnyt omia listoja. Mä en varsinaisesti valmiista listapohjista niin tykkään, mä oon huomannut. Mä tykkään tehdä omia. Mä oon myös muokattavimmissa, niin sen takia ihan. Ja sitten lopussa mulla on kyllä täällä ruokakauppalista tilaa, mut niin kuin huomaatte, niin en oo käyttänyt oikeastaan ollenkaan. Ja sitten ihan vikana on online purchases. Mutta mä en ole tyytyväinen tähän, mun täytyy löytää joku toinen insertti tilalle. Ai niin, muuten nää on printable pineapplesilta. Ja tää on Lux Papeterialta, mutta en tykkää tästä. Täytyy vaihtaa johonkin toiseen. Sitten vika-osasto, mut yksi tärkeimmistä niin kalenterin lisäksi on tää persona-osasto, johon sisältyy mun fitnessplanneri, tai niinku mä tykkään kutsua sitä, niin elämäntapamuutosplanneri, mutta se on aika pitkä. Tää kansikuva tavallaan tää, niin tää on printable pineapplesin, se oli semmosessa fitness bundlessa, eli tällaisessa pakkauksessa, missä oli paljon fitness-aiheisia juttuja. Ja tässä mä voin, tässä on osittain täytetty tämän viikon ruuat, pitääkin vähän korjailla täältä, tuli suunnitelmanmuutoksia. Tyhjä pohja näyttää täältä, eli mä suunnittelen mun ruuat ihan kaikki etukäteen. Samoin treenit ja tässä on muistipanotilaa, minkä mä yleensä oon varannut niin, että jos treeneissä on jotain poikkeavaa tai muuta, mitä mä haluan kirjoittaa ylös, niin siihen. Yleensä tähän tulee washi, vesitrackeria, 3 palkkia, missä voi trackkaa mitä haluaa tai kirjoittaa ylös mitä haluaa. Mulla on askeleet, sitten mulla on kilsat tai kalorit, riippuen vähän mitä mä seurailen sillä viikolla ja keskimääräinen leposyke. Täällä on ihan habit trackeri erikseen, missä mulla on sellaisia asioita kuin esimerkiksi minimissään 8 tuntia unta. Mitäs kaikkea se nyt voisi olla? Mitä mulla olisi ollut? En mä edes muista. Joo, mulla on ollut vähintään 6000 askelta ja sitten, että millainen, onks mulla ollut paha päivä vai hyvä päivä ja sen semmoista hommaa. Voitani laittaa tyhjä buksi. Saa vapaasti keksiä. Muistiinpano tilaa. Tää on siis kaiken kaikkiaan tosi toimiva ja mä tykkään siitä, että kaikki on yhdellä aukeamalla. Mä näen koko sen viikon kaikki jutut kerralla. Ja näitä onkin sitten tulostettu. Niin kuin mä sanoin, Peanuts Planet Co. tekee tosi yksinkertaisen toimivia ratkaisuja. Näitä on tulostettu ton verran. Ja sitten on Printable Pineapple. Tämmönen painotaulukko. Yes. Ja kun ehkä haluaa laihduttaa, niin kuin minä haluan. Täällä on aloituspaino ja tavoitepaino, en olisi laittanut vielä. Sitten on päivämäärä, mikä kellonaika, mikä on ihan sikahyvä juttu. Tää pitäisi olla kaikissa tämmöisissä taulukoissa. Sillä on tosi paljon eroa, että käyt sä vaan 9 aamulla vai 3 iltapäivällä. Et suosittelen kaiken lämpimästi kirjoittaa ylös, mihin kelloaika on käynyt, koska muuten niitä painoja ei vaan voi vertailla keskenään. Siinä ei ole mitään järkeä. Sitten on paino ja BMI, eli painoindeksi, jos semmoista haluaa seuraa. Ja lyhyt tämmönen kommenttiosio. Samalta tekijältä, eli Printable Pineapple, on workout-logi, joka näyttää ihan hirveän samalta. Tähän voi laittaa tavoitteen treeneille ja kuukauden, jos haluaa. Ja sitten täällä on päivä, mikä aktiviteetti ollut, aika, välimatka. Sitten mä oon muokannut. Ne, mitä alun perin on ollut, on sets, reps ja VT, mikä mun mielestä on niin kuin, että toistot ja sarjat, tai sarjat, toistot ja mitkä painot ollut. Ja sitten on calories burned,
minkä mä oon jättänyt. Mutta koska mä en tavallaan, mun on hankala seurata niitä, koska mä teen niin monta eri juttua, kun mä käyn salilla. Niin mä laitan tähän, että cardio vai fat. Eli että onko se ollut aerobista vai rasvapolttoa. Sitten mä oon laittanut feel, mikä fiilis on ollut. Ja sitten se keskimääräinen syke treenin aikana toimii vallan mainiosti mulle. Ja sen mä haluan vielä mainita, jos joku teistä, mulla on pakko, jos joku teistä haluaa käydä vaalla ja käyttää tätä inserttiä tai jotain muuta inserttiä. Tässähän lukee month. Ja näitä on 30 muistakseni laskin. Näitä rivejä tässä. Eli periaatteessa tähän voisi laittaa, että tammikuu ja sitten käydä joka päivä tammikuussa vaalla, joka on super tyhmää. Siinä ei ole mitään järkeä. Ihan oikeasti mitään järkeä käydä joka päivä vaalla, koska paino heittelee jopa yhden päivän sisällä monta kiloa. Varsinkin naisella ja varsinkin niin kuin kuukautisrytmin mukaan. Elikkä niin kuin, mä käyn kerran viikossa, tai se tulee olemaan se mun tiheys sitten, kun mä lähden tähän touhuun. Niin tota, mulle riittää niin kuin yksi tällainen 2,5 sivu koko vuodeksi. Ja se on vallan mainio tahti. Siis fiksu tahti, jos mietitään tällä järkevästi. Workout-logi on molemminpuolinen. Ja sitten alkaa The Healthy Habit Tracker, joka on myös Printable Pineapplesin. Ja mulla on täällä eri juttuja, mitä mä trackkään niin kuin puolivuosittain. Eli pedikyyriä, olapleksia, hiusleikkuuta. Ja sitten täällä loppupuolella on Studio L2E, jonka mä myös linkkaan ton alas. Movies to Watch, tämmönen sivu. Eli mikä leffa haluaisi nähdä ja sitten jos sen on nähnyt, niin saa sieltä merkattua ja sitten voi vielä arvioida tähdin. Ja sitten on myös Books to Read, jota ei voi arvioida tähdin, mikä on musta ihan tyhmää. Mä arvioisin ainakin. Sitten mulla on ihan mun oma muistiinpanoa vegaanisesta ruokavalioista, terveyssivuista mä nyt peitin. Tiedot, uskosivu, joka ammottaa tyhjyttään vielä. Ja Peanuts Planetone Makeup Reference. Tää on niin hyvä ajatus. Eli kuinka moni tietää, nostakaa käsi ylös kotona ruudun takana, kun on mennyt kauppaan ostamaan vaikka lisää meikkivoidetta ja päästään hyllylle toteaa, että mikäköhän se mun sävy oli. No, tällä et unohda enää ikinä. Mä kuulostan mainostoimiston työntekijältä. Mä oon laittanut tänne. Mulla on erikseen iho, silmät ja huulet. Ja mä laitan tänne, mikä merkki, mikä tuote, mikä sävy. Toimii vallan hyvin. Periaatteessa on tehty niin, että kategoriat on ylös vaikka ihotuotteet ja sitten nimi ja sitten sävy. Mut mulla ei oo ihan oikeesti näin paljon naamatuotteita. Jos jollain teistä on, niin tää on siis mahdollista omistaa kokonaisen sivun yhdelle kategorialle, mutta mä oon vaan jaannut näin. Se on kaksipuoleinen. Ja sitten mulla on vielä Peanuts Planetonelta salasanoja, mitä mä en ole vielä yhtään täytellyt tänne, mutta tulostettu on. Tää muovitasku on Kiki Keiltä. Se tuli, ja kun itse asiassa ei tullut, se ei tullut planeerin mukana, mä tilasin tää erikseen. Mä en tiedä, onko just tätä saatavilla enää, mutta niillä vaihtelee näitä. Niillä löytyy erilaisia siellä. Täällä on jotain irrallisia tarroja. Jotain freebieitä ja kissahiekkalaatikkotarroja, kuva, jonka mä käänsin ympäri nyt tätä videota varten. Maailman söpön käyntikortti, missä on nifleri. Ja tota, ikoni mukana. Siinä on rakkauden ja uskollisuuden pyhät. Roikkuu mulla messissä. Tää toinen muovitasku on mun mielestä Webster's Pagesin, luulisin. Ja täällä mulla on kans tarroja, paketti. Paljon tämmöstä niinku tosi funktionaalista ja sitten jotenkin tällaisia freebieitä, mitä mä oon saanut. Ja tää ihana tarro tässä. Mun on siis ihan pakko sisällyttää tää tähän videoon. Hän on Luihuisen käärme. Jos Harry Potter-fanit katsoo tätä, en tietää heti mistä mä puhun. Ja tältä kaupalta on tää käärme. Eli naomilordart.etsy.com, jonka mä linkkaan tonne alas. Ja mun oli vaan ihan pakko ostaa hänet. Mulla tulee aina niin hyvä mieli, kun mä näen tän. Olen siis Luihuinen henkeä vereen, niin hän on tehnyt myös muista tuvista. Jos kiinnostaa, niin kannattaa käydä tsekkaa. Sitten on mun miehen tekemä kortti minulle. Hän teki mulle kasan kortteja joululahjaksi, mitä mä saan tässä pitkin vuotta käyttää. Vähän tämmösiä lahjakorttityyppisiä ratkaisuja. Niin mä itse just käytin tän. Mä sain lähteä ilman lasta yöksi jonnekin kavereiden kanssa tai perheen luo tai mitä ikinä.
se nyt on tossa mukana. Ja sitten on mun ja mun miehen tämmönen hääkuva, jonka mä oon laminoinut, ja sitä mä käytän nyt sivunnostajana, eli page lifterinä. Ja tää siis ehkä se sitä, ettei nää vikat sivut taitu tonne renkaiden alle, niin tää laminoitu läpyskä pitää kaiken suorassa. Siinäpä oikeastaan näistä vielä, nää on molemmat The Planner Society Kitin. En yhtään muista mistä kuukaudesta, ihan oikeesti ei pysty. Tää, näitä rusetteja tuli silloin 3, niin tää on se pinkki. Tuli myös sininen ja keltainen, ja sitten tää taikatte on kans jostain kitistä. Tämmönen paketti, ja tällä mennään nyt ainakin syksyyn. Tää on tosiaan ollut mulla, mä sain tän etukäteen synttärilahjaksi joskus maaliskuussa kai. Eli tää on pari kuukautta varmaan ollut mulla nyt, pari kolme. Joskus pääsee sen aikoihin, mä tain saan. Ja mä oon ollut super tyytyväinen. Ihan aidosti. Mä tykkään tästä tosi paljon. Mutta musta tuntuu, että mä tarvitsen ehkä vähän enemmän taskuja ja sen semmoista kouluun. Plus mä tosiaan menen takaisin kouluun syksyllä ekaa kertaa 2,5 vuoteen. Äitiysloma loppuu siihen, niin mä ehkä motivoin itseni uudella blenderillä. Mulla on yksi jo kiikarissa, minkä te näette sitten. Ja hei, jos jotakuta kiinnostaa, niin tämä on Ikeasta. Tämä. Tässä näin. Ne myy niitä semmosissa bokseissa, missä on eri värisiä. Ja sitten tää toinen, joka oli täällä. Tää sydän. Niin se on Kikikeeltä. Mä aina unohan tämmöset yksityiskohdat. Noin. Semmonen tällä kertaa. Kiitos seurasta. Ja teille, jotka tykkäätte funktionaalisesta planneroinnista, niitä videoita on tulossa lisää, koska se on, olen huomannut, minun juttuni. Joten aion tehdä lisää ja aion tehdä tuosta ruokasuunnittelusta videon ja mitä kaikki mä nyt keksinkin. Ja sit saa toivoa. Toivokaa, jos te haluatte jostain videoa, niin kommenttia alas ton video alle tai sitten miten ikinä mä nyt jaankin tämän videon, niin siihen alle. Niin mä tiedän sitten. Kiitos seurasta ja kuulemiin!